Tämä aihe, mikä on ilmoitettu, se on valtavan laaja, mutta olen 81-vuotias, mutta en ole koskaan kuullut puhuttavan siitä puhujapaikalta. Ja enkä yritä nyt, enkä edes kuvittele voivani mitenkään tyhjentävästi tätä aihetta käsitellä, mutta yritämme jotakin poimia siitä, mitä meille on kirjoitettu, että me saisimme rohkaisua ja toivoa ja luottamusta siihen, että vaikka me vaellamme arkipäivän elämän koettelemuksissa, niin Herra ei koskaan hylkää eikä jätä omiansa. Mutta kun aiheena meillä on nyt hylkääminen, niin se pitää sisällään monta eri asiaa, sekä positiivista että negatiivista. Ja yritän joitakin esimerkkejä tuoda siitä esille. Ja on myönnettävä, että minä olin jopa vähän ahdistunut siitä, että kun tuli tällainen aihe ilmoitetuksi, koska se on niin valtavan laaja ja niin syvälle menevä, että tuntuu ihan pelottavalta yrittää sitä jotakin tuoda esiin. Mutta me jokainen, joka on lukenut Raamattua, niin hän tietää ja tuntee sieltä vahvoja esimerkkejä, mitä on tapahtunut Jumalan ihmisten elämässä. Ja kun katselemme niitä asioita, niin mä toivon, että me saamme rohkaisua näistä kokemuksista, mitä meille on kirjoitettu täällä Jumalan sanassa. Ja jos ensiksi muutamia henkilöitä yritän mainita, jotka ovat kokeneet hylkäämisen. Nämä Jumalan ihmiset, mistä meille on aika paljonkin kerrottu, mutta mä tiedän ja ymmärrän, että on valtavan suuri määrä Jeesuksen seuraajia, mutta jo vanhan liiton aikana Jumalan ihmisiä, jotka kokivat hylkäämisen, jotkut aivan lapsena, pienokaisena, sitten myöhemmällä iällä ja myöskin aivan aikuisiällä vanhuuteen saakka. Kun lähdemme sieltä Raamatun alkuluvuista, niin ensimmäisenä ottaisin henkilön, joka on myöskin meidän isämme, esi-isämme, niin kuin Paavali kirjoittaa, että kaikki, jotka ovat Kristukseen uskovat, niin he ovat Abrahamin lapsia. Eikö se ole aika erikoinen rinnastus, mutta näin kuitenkin Raamattu sanoo. Ja Abrahamin historia lähtee siitä, kun Herra sanoo hänelle, että lähde maastasi, suvustasi, isäsi kodista, siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Ja Abraham lähti. Hän totteli Jumalaa. Tämä meidän Raamatun käännös ehkä hieman, voisin väittää, että hieman pinnallisestikin ilmaisee tämän asian, kun sanotaan, että Abraham lähti. Ja sitten myöhemmin sanotaan, Abraham uskoi Jumalaa. Ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Mutta mitä kaikkea liittyy siihen lähtöön, kun hän lähti? Sen ajan maailma oli rajallinen, varsin rajallinen.
Ja se vanha asutus, joka oli kasvanut Eufrat-virtain, kaksoisvirtain maan alueella ja siinä lähiympäristössä, se oli Abrahamin suvun perheen elinympäristö ja siellä oli nämä sukulaiset ja tuttavat. Ja niistä juuri Herra sanoi, että lähde maastasi, suvustasi, isäsi kodista. Siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. No, nyt Abrahamin isä otti myöskin tämän kutsumuksen vastaan ja he lähtivät sieltä Eufrat-virran suupuolesta, Kaldean Uurista, vaeltamaan tänne luoteeseen ylöspäin sinne Eufrat-virran varrella ja tulivat Harraniin saakka, joka on siellä Eufrat-virran latvausilla. Ja Teerah, Abrahamin isä, kuoli. Ja sitten Abraham lähtee eteenpäin liikkeelle ja hän kääntyy sieltä pohjoisesta ja lähtee eteläänpäin ja tulee sinne alueelle, jota sanottiin Kanaanin maaksi. Hän siis alkuun hän lähti perhekunnan kanssa liikkeelle, isänsä perheen kanssa ja hänen sisarensa poika liittyi Loot häneen. Mutta vasta Teerahin kuoleman jälkeen hän lähtee siihen suureen tuntemattomaan, josta Abraham ei mitään tiennyt. Luemme hebrealaiskirjeessä katkelman. Eli täällä sanotaan 11. luku. Uskon kautta, 8. jae, oli Abraham kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi, ja hän lähti tietämättä, minne oli saatava. Uskon kautta hän eli muukalaisena lupauksen maassa, niin kuin vieraassa maassa, asuen teltoissa Iisakin ja Jaakobin kanssa, jotka olivat saman lupauksen perillisiä. Sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Sitten mainitaan hänen vaimostaan, uskon kautta sai Saarakin voimaa suvun perustamiseen vieläpä yli-ikäisenä, koska hän piti luotettavana sen, joka oli antanut lupauksen. Sen tähden syntyikin yhdestä miehestä vieläpä kuolettuneesta. Huomakaa, kuolettuneesta. Saara oli yli-ikäinen, mutta myöskin Abraham oli yli-ikäinen. Hän oli kuolettunut, hän oli 100-vuotias. Ja niin suuri paljous kuin on tähtiä taivaalla ja kuin meren rannalla hiekkaa epälukuisesti. Uskossa nämä kaikki kuolivat, eivätkä luvattua saavuttaneet, vaan kaukaa olivat sen nähneet ja sitä tervehtineet ja tunnustaneet olevansa vieraita ja muukalaisia maan päällä. Sillä jotka näin puhuvat, ilmaisivat etsivänsä isänmaata. Ja jos he olisivat tarkoittaneet sitä maata, josta olivat lähteneet, niin olisihan heillä ollut tilaisuus palata takaisin. Mutta nyt he pyrkivät parempaan, se on taivaalliseen. Sen tähden Jumala ei heitä häpeä, vaan sallii kutsua itseään heidän jumalaksensa. Sillä hän on valmistanut heille kaupungin. Uskon kautta uhrasi Abraham koetukselle pantuna Iisakin, uhrasi ainoan poikansa, jonka hän, joka oli lupaukset vastaanottanut, ja jolle oli sanottu, Iisakista sinä saat nimellesi jälkeläisen, sillä hän päätti, että Jumala on voimallinen kuolleistakin herättämään, ja sen vertauskuvana hän saikin hänet takaisin, ja niin edespäin. Jos osaamme yhtään kuvitella ja asettua Abrahamin kutsumukseen eteen, kuinka hän lähti liikkeelle siitä
jo kaupungistuneesta Kaldean uurista, jossa oli kaikki se, ne voi sanoa mukavuudetkin, niin kuin ollaan siellä kaivauksissa voitu todeta, että siellä oli talot, joissa oli näitä meidän nykyajankin mukavuuksia ihan uima-altaista lähtien ja kaikkea sitä mukavuutta, mitä ihmiset tavoittelevat tänäkin päivänä. Mutta Abrahamille sanottiin, että lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista. Ja hän totteli. Ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Meidän käytetään tässä sanaa vain, että Abraham uskoi. Usko on monesti, niin kuin Jaakob kirjoittaa, niin usko jäi aivan kuin tunteen tasolle, ellei se johda mihinkään tekoihin. Mutta kun Herra antaa kehoituksen ja me tottelemme, se on uskon teko. Ja se luetaan vanhurskaudeksi jokaiselle, joka uskoo ja tottelee. Näin yksinkertainen tämä jumalallinen perusperiaate on. Hän lähti, vaikka ei tiennyt mihin. Ja teltoissa eli, mukavat talot ja muut jäi sinne Kaldean uuriin. Ja hän vaeltaa, ja se vaellus kesti ilmeisesti aika pitkän ajan, ennen kuin hän tuli sinne Beer-Seban alueelle. Ja hän asui teltoissa edelleenkin, niin kuin tässä sanottiin, että hän odotti sitä kaupunkia, jonka perustaja ja luoja on Jumala. Mutta hän oli vain kaukaa saanut tervehtiä sitä ja tunnustaa olevansa vieras ja muukalainen maan päällä. Mutta kun hän siellä Beer-Sebassa elää ja vaikuttaa ja Mamren tammistossa, niin siellä nämä ihmiset, jotka heettiläiset asuvat siellä hänen ympärillään, kun Abrahamin vaimo kuolee, niin hän pyytää, että hän saisi ostaa luolan hautapaikaksi, niin he kumartavat Abrahamin edessä ja sanovat, että ole hyvä, sinä olet Jumalan ruhtinas meidän keskellämme, hautaa vainajasi. Mutta Abraham ei halua ottaa lahjahautaa vastaan, vaan hän, vaikka olikin lupauksen maassa, josta Herra sanoi, että minä annan tämän sinulle perinnöksi ja sinun jälkeläisillesi, niin hän on hyvin täsmällisesti oikeuden tajuinen. Ja hän ostaa heettiläisiltä hautapaikan. Ja me näemme, minkälainen keskustelu siellä käydään, niin nyt lue sitä tarkemmin. He kumartavat maahan ja sanovat, ole hyvä, hautaa vainajasi. Ja sitten hän haluaa ostaa sen täydestä hinnasta, niin sitten siellä tällaisella itämaisella tavalla ilmaistaan, että se muutaman sadan sekeli maa, no mitä se nyt on sinulle ja minulle. Niin. Mutta hinta tuli kuitenkin ja Abraham maksaa sen ja se on selvä peli. Ja se on ikuinen osto, sitä ei voida kenellekään enää myydä, kun sen Abraham osti. Ja siitä kirjoitettiin aikakirjoihin vielä dokumentit. Ei ole niin kuin nyt UNESCO on tehnyt päätöksen, että ei Israelilla ole mitään oikeutta temppelialueeseen, siihen alueeseen, jonka Daavid osti siltä jebusilaiselta Araunalta. Ja sanotaan vielä kauppahintakin, paljonko hän maksoi siitä, liki 10 kiloa kultaa. Ja siitä tuli virallisesti polttouhrialttarin ja temppelin paikka 14,5 hehtaaria siinä Moorien vuorella. Ajatelkaa, ne on näin pätevästi tänne kirjoihin kirjoitettu ja ne on Jumalan sormen avulla pantu tallelle ne tiedot. Ei UNESCOn auktoriteetti merkkaa mitään sen rinnalla. Mutta Abraham tuli ja hän totteli Jumalaa. Mutta hän oli lapseton. Ja niin kuin me jo tässä näimme, hän oli luopunut. Kun käytämme vähän toisenlaista sanaa tämän hylkäämisen rinnalla, meidän suomen kielessä on runsaasti sanoja, mutta hylkääminen on tällainen, se on tällainen, voisi sanoa lopullinen, ehdoton
totaalinen asia, joka voi tapahtua. Ja me voisimme sanoa tästä, että Abraham hylkäsi sen syntymäpaikkansa, kasvupaikkansa, missä hän oli kasvanut. Ne ihmisten yhteydet ja yhteyden siinä yhteiskunnassa, hän luopui siitä, hän hylkäsi sen, eikä koskaan palannut sinne takaisin. Ja myöskin kun tuli aika, jolloin Iisakin tuli saada vaimo, niin hän luotettavimmalle palvelijalle sanoi, että mene sinne Harraniin ja sieltä ota vaimo Iisakille, mutta älä vain vie Iisakia sinne takaisin. Ja sitten me näemme ja luemme, kuinka Jumalan henki ohjasi Eliezeriä ja hän menee siellä ja tapaa siellä Harranin kaivolla Rebekan ja niin edespäin. Me näemme, että kun Jumalan johdatus ja kuuliaisuus saa toteutua ihmisen elämässä, niin Jumalan johdatus lähtee toimimaan myöskin pienissä ja suurissa asioissa. Mutta Abraham oli luovuttanut pois ne lähtökohdat, mikä hänellä oli, ja hän oli perheetön mies, ei hänellä ollut lapsia, hänellä oli vaimo, mutta kaikki muu oli jäänyt sinne. Mutta me näemme hetken perästä, muutaman 10 vuoden perästä, että hänellä oli yli 300 luotetuinta palvelijaa miehiä. Minkälainen ruhtinas hän oikein olikaan, kun päättelemme tästä. Ja ne olivat valmiit toimimaan Abrahamin hyväksi. Mutta sieltä ei mainita nimeltä oikeastaan muuta kuin tämä Eliezer, joka oli näistä palvelijoista luotetuin. Hänkin oli damaskolainen. Hän oli sieltä jo Kanaanin maasta. Eli minä ihailen suuresti tällaisia henkilöitä kuin tämä Eliezer oli. Jos meidän yhteiskunnassa olisi isännän ja palvelijan suhde tällainen, kun oli Abrahamin ja Eliezerin suhde ja palvelijan suhde Eliezerin kautta, kyllä meillä olisi valtavat siunaukset yhteiskunnassa. Mutta nyt on olemassa tekijät, jotka iskevät koko ajan tähän työntekijän ja työnantajien väliin, synnyttäen eripuraa ja erimielisyyttä, vaatimuksien perästä. Ja palvelijat eivät kunnioita isäntää ja on isännän ja palvelijan välissä ilmi ristiriita jatkuvasti ja sitä halutaan pitää jopa yllä. Onko teillä tällaista näkemystä? Minä näen tällaisen meillä Suomessakin. Jos ei tätä olisi, meillä olisi sopusointu. Ja sitä kautta tulisi se siunaus työlle ja vaivannäölle ja kaikelle hyvälle menestymiselle. Mutta se yhteiskunta, joka oli siellä Kallean Uurissa, mistä Herra sanoo, lähde sieltä. Abraham hylkäsi sen, se voidaan sanoa. Vaikka meille sanotaan tekstissä, että hän lähti. No, hän jätti taaksensa sen. Hylätä, luopua tai jättää taaksensa, se lopputulos on oikeastaan sama, mutta vähän eri sanoilla ilmaistuna. Mutta kun tuli kysymys Abrahamin elämässä siitä, hän oli rukoillut saada ja valitti Herralle, että minulla ei ole jälkeläistä ja damaskolainen Eliezer perii kaiken sen, mitä hänellä on. Niin Herra lähettää lähettiläältä sanoa, että tulevana vuonna minä palaan ja silloin Saaralla on oleva poika. No, mitähän siellä Abrahamin sydämessä oikein vilahti, mutta Saara nauroi ja säikätti. En nauranut, kyllä sinä nauroit. Mutta me emme oikein tiedä, mikä Saara nauratti. Mä uskon, että kun luemme tätä hebrealaiskirjettä, niin ei hän epäillyt Herran lupausta. Mutta se oli jonkinlainen
ilonsekainen naurahdus. No, te äidit osaatte ehkä ajatella sen paljon paremmin kuin minä. Ja näin tapahtui. Ja myös Iisak sai sen siunauksen, lupauksen siunauksen, mikä Abrahamille oli annettu. Ja se jatkui seuraavaan sukupolveen Jaakobin kohdalle. Mutta kuinka kovat koettelemukset oli Jaakobilla. Tuli ristiriita veljen kanssa, joutui pakenemaan henkensä edestä, olemaan ainakin se noin 20 vuotta lähes orjan työssä siellä Laabanin luona. Ja lopulta hän sanoi, että enkö minä nyt, ei niin, hän uskaltanut sanoa etukäteen, että hän aikoo palata, vaan hän tavallaan pakeni sieltä laumoineen ja sitten perheensä kanssa. Se oli valtava koetus Jaakobille. Ja mikä oli kaiken lähtökohta ja syy? Ehkä tästä ei ole paljon puhuttu, mutta puhutaan Edomista, joka oli hänen veljensä, joka tuli myöhästyneenä siihen tilanteeseen, kun Iisak halusi siunata esikoisensa. Niin vasta siinä hetkessä Edomille selvisi, että hän oli luopunut esikoissiunauksesta Jaakobin hyväksi. Ja Iisak, jonka silmät oli peitettynä, taikka oli hämärtyneet, hän ei tunnistanut Jaakobia, koska Jaakob oli käsivarret ja oli verhoiltu karitsan nahkoilla. Siinä on esikuva. Iisak sanoo, ääni on Jaakobin ääni, mutta kädet on Eesan kädet. Minä tunnen poikani tuoksun. Tässä on kuva myöskin siitä, kuinka me jotka olisimme saaneet olla perillisiä Aadamin jälkeläisiä, jos ei synti lankemus tulisi tullut väliin. Mutta Aadamille jo sanottiin, että Herra teki nahkoista vaatteet. Jotakin täytyy teurastaa ja vedetä vuodattaa, jotta saatiin Aadamille verhot päälle ja Eevalle. Siinä on esikuva Kristuksen sovitustyöstä. Ja Jaakob sai siunauksen siksi, että karitsan veri oli vuodatettu ja hänen päällään oli tämä suoja, niin kuin Egyptissä oli ovien pihtipielissä ja kamanassa karitsan veri. Ja joka oli myös kuva pääsiäislampaan Kristuksen sovitustyöstä, esikuva 1500 vuotta aikaisemmin, kuin se toteutui Golgatalla. Ja sen uhrin perusteella mekin saamme lähestyä Isää tänä päivänä. Ja tulla, niin kuin Jaakob sai tulla sen veren suojassa Isän eteen ja sai siunauksen. Ja Iisak sanoo, kuka oli sitten se mies, jonka hän siunasi? Siunattu hän on myös oleva. Ajatelkaa. Siis se on niin peruuttamaton asia tämä karitsan veren suoja, joka lähtee Edenin puutarhasta lähtien ja tulee sinne Egyptin orjuuden päätepisteeseen, pääsiäislampaan nauttiminen ja teurastaminen ja sitten Kristuksen uhrautuminen Golgatalla 4000 vuotta myöhemmin Aadamista lukien. Siis, ja sen turvissa me saamme. Meitä ei hyljätty sen takia, että me olimme syntisen Aadamin jälkeläisiä. Ja niin kuin on väärä opetus julistettu, että kaikki lapset ovat syntymästään saakka perisynnin alaisia. Se on kirkon oppi, se ei ole Raamatun oppi. Jeesus sanoi, että
sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Ymmärrän, että siihen saakka, kun nuori lapsi varttuu ja vahvistuu ja hän tulee ikään, jolloin hän käsittää ja saa käsittää oikean ja väärän, hyvän ja pahan. Ja se valinta, mitä hän silloin tekee, ohjaa hänen elämäänsä, kunnes hän tulee aikuistuttuaan myös siihen tilanteeseen, että hän päättää, otanko minä Jeesuksen pelastajana niin vastaan vaiko en. Tämä laki tavallaan lähti jo Edenin paratiisista liikkeelle, kun sen jälkeen, kun oli kysymys Kainin tapahtumasta, Kainin elämässä. Herra sanoi siellä, kun Kain synkistyi ja vihastui, Herra tuli sanoi hänelle, että eikö ole niin, että jos hyvin teet, voit nostaa katseesi, mutta jos et, niin synti väijyy ovella ja sen halu on sinun. Mutta mitä Herra sanoi selkeen? Hallitse sinä sit. Tässä on ratkaisu siihen, mistä oppineet väittelivät 500 vuotta sitten. Erasmus Rotterdamilainen puolusti tätä, että ihmisellä on vapaa valinnan mahdollisuus. Mutta Lutherkin eksyi siihen, että ihmisen elämä on niin kuin ennalta määrätty, eli tämmöisen fatalismioppi. Mutta Herra jo niin varhain osoitti, kun hän sanoi tälle Kainille, että hallitse sinä sitä. Ei Herra olisi näin sanonut, ellei ihmisellä ollut valtaa päättää, mihin hän haluaa elämässä suuntautuvan. Hallitse sinä sitä. Mutta hän teki väärän valinnan ja se johti, että vihollinen ajoi hänet surmaamaan veljensä. Kun katselemme eteenpäin tätä Raamatun historiaa, ottaisin mielelläni Joosefin sinne henkilökuvaksi. Nyt Abraham ja myöskin erityisesti Israel sai kokea näitä luovutuksia, jotka olivat kovia koettelemuksia hänelle. Ja esimerkiksi kun hän menetti tuon rakastetun vaimonsa Raakelin, niin hän vielä Egyptissä yli 130-vuotiaana, melkein 150-vuotiaana ennen kuolemaansa muistelee ihan melkein alkusanoiksi, että häneltä kuoli Raakel. Hän, jonka hän oli tavannut siellä Haranin kaivolla. Mutta Joosef oli elossa ja se virkisti tätä patriarkkaa kovasti, kun hän näki vaunut, jonka Joosef oli lähettänyt noutamaan isäänsä sinne Egyptiin. Niin hänen henkensä elpyi sanoi. Herra lohdutti häntä kaikkien niiden ikävien muistojen ja tapahtumien jälkeen, kun siellä lähettiläät toivat Joosefin verellä tahratun vaipan ja sanoivat, että tutki ja katso, onko tämä poikasi vai eikö. Ja Jaakob tekee päätelmän, että villipeto on surmannut raadellut Joosefin. Ja hän sanoi, että murehtien minä menen Tuonelaan poikani luo. Ja kesti pitkän ajan, ehkä noin 20 vuotta arviolta,
ennen kuin oltiin tilanteessa, että Israel tuli Egyptiin ja tapaa Joosefin siellä. Mutta katsomme vähän Joosefia. Hän oli nuorukainen ja hänet oli isä jättänyt kotiin, kun 10 veljestä menivät laumojen kanssa laiduntamaan niitä. Ja sitten Joosef näkee unen, että aurinko, kuu ja 11 tähtiä kumarsivat häntä. Ja sitten pellolla olivat leikkaamassa, niin siellä nousi nämä lyhteet pystyyn ja kumarsivat hänet lyhdettään. Ja Israelkaan ei oikein ymmärtänyt, että mistä tässä on kysymys. Hän sanoi, että mikä se semmoinen uni on, poikani? Pitäisikö minun ja sinun äitisi ja veljesi ja tulla kumartamaan sinua? Hänkin esittää kysymyksen, ei hän voinut ymmärtää sitä. Mutta paljon myöhemmin, kun hän tulee Egyptiin ja hänen henkensä on elpynyt ja hän tulee Faaraon eteen, niin hän sanoo, että Faarao kysyy, kuinka paljon hänen vuosiensa määrä. Vähät ja pahat on olleet, sanoo Israel. Hän oli 130 vuotta. Eivätkä saavuta sitä isieni vuosien määrää. Mutta hänen henkensä oli elpynyt. Ja ymmärrän, että se tarkoitti myöskin sitä, että ennen kuin hän siirtyi tästä ajasta, niin hän puhui profeetallisesti poikiensa elämästä siunauksen ja asioita, mitä tulee tapahtumaan aivan meidän päiviin saakka. Joosef sai veljensä vihan näiden unien tähden. Eihän se Joosefin syy ollut. Olisiko ollut parempi, että hän olisi salannut nämä unet? Ehkä hän olisi säästynyt tältä vihanpidolta. Mutta mä ymmärrän näin, että myöskin Paavali opettaa, että kun me olemme näin koolla, niin saatamme profetoida toinen toisemme jälkeen useat. Mutta jos joku siinä saa ilmestyksen, niin vaietkoon nämä ja sitten pitää puhua ilmestys ulos. Ja nämä profeetalliset unet ovat samankaltaisia, koska ne on tarkoitettu kuitenkin tietyille kuulijoille, että ne tuodaan tiedoksi. Ja tässäkin tuli kaksi erilaista unta, joista on nyt selvä profeetallinen luonne. Ja ne jäivät muistiin. Ja kun Joosef tuo evästä ja tulee tuo tervehtimään veljeänsä siellä Dotanissa, niin mitä siellä tapahtuu? Tuolta tulee se unennäkijä, tappakaamme hänet, niin näemme, mitä hänen unistaan sitten tulee. Voi voi. Ja niin he pudottavat Joosefin sinne kuivuneeseen sisterniin tai kaivoon. Ja Ruben päättää, että hän pelastaa sieltä tämän, mutta siellä tapahtui joku tiedonkulussa vähän katkoa. Ja siellä oikeastaan se, että Joosef pantiin kaivoon, oli Juudan ehdotus. Että mitä hyötyä meillä on siitä, että me tapaamme hänet, myydään orjaksi. Se oli tämmöinen bisnesmiehen ajatus. Mutta kun Ruben tulee kaivolle, niin ei olekaan enää Joosef siellä. Mihin minä joudun, ei poika on kadonnut. Mutta me muistamme, kuinka Juuda sitten myöhemmin, kun tulee kysymys, että pitää jäädä panttivanki sinne Faaraon vankilaan, niin Juuda tarjoutuu panttivangiksi, orjaksi. Tässä me näemme Juudan luonteessa tietynlaisia hienoja piirteitä. Kun me luemme hänen elämäänsä, niin hän oli erinnyt veljistään. Hän liittyi sikäläiseen mieheen
ja hän oli varmasti taloudellisesti menestynyt mies. Hän meni lammasten keritsiäiseen, joka oli aina iso juhlatapahtuma. Mutta siellä matkalla on nainen verhoutuneena tien varrella ja Juuda yhtyy häneen ja lupaa pantin. Ja unohtaa kaiken. Mutta hänen sauvansa ja sinettinsä jäi sinne pantiksi. Ja sitten tulee tieto, että hänen miniänsä on harjoittanut haureutta ja nyt on raskaana. Juuda on edelleen ylpeässä tämmöisessä ison pomon mielialassa ja sitten hän saa nämä sinetit ja sauvan ja viestin, että hän on raskaana siitä miehestä, jonka nämä on. Niin nyt me näemme Juudassa, että tämä oma tunto herää. Niin. Hän on oikeassa minua vastaan, sanoo Juuda. Hänessä oli tällainen vähän rehellisyys myöskin. Hän tunnustaa julkisesti, hän on oikeassa minua vastaan. Ja kun tulee aika, jolloin Israel siunaa poikiansa, niin siellä on valtavan sana Israelilta Juudalle. Ei väisty hallitsijan sauva hänen polviensa välistä, eikä valtikka, kunnes tulee hän, jonka se on ja jota kansat tottelevat. Siinä puhutaan Kristuksesta. Mutta jos Juuda oli veljensä joukossa johtava henkilö, niin hänenkin piti nöyrtyä. Ja Herra pani sen merkille. Hän nöyrtyi. Hän on oikeassa minua vastaan, hän puhuu Tamarista. Ne on suuriarvoisia asioita Herran edessä. Kuka ikinä nöyrtyy ja tunnustaa, minä olen syntiä tehnyt. Minä tarvitsen sovitusta. Herra antaa armon, antaa syntit anteeksi, eikä meitä hylätä kadotustuomiolle. Joosef koroitettiin aivan ainutlaatuisella tavalla. Ja miksi? Hän ei katkeroitunut, vaikka veljet hylkäsivät hänet ja toimivat häntä vastaan, myivät orjaksi, niin hän ei katkeroitunut. Hylkääminen tuottaa helposti vihaa, katkeruutta, jopa aggressiivisuutta. Mutta Joosefin kohdalla sanotaan, mutta Herra oli Joosefin kanssa. Hänellä ei ollut läheistä ihmistä, ketään, kehen hän olisi voinut turvautua. Vaikka hän oli arvostettu palvelija, jonka haltuun annettiin koko Potifarin talo, paitsi hänen vaimonsa. Kaikki se oli osoitusta siitä, että hän oli tunnollinen, uskollinen palvelija ja pysyi siinä asemassa, mihinkä hänen isäntänsä asetti. Ja rajasi sen tiukasti täsmälleen, niin kuin hänen isäntänsä oli asettanut. Kaikki muu on sinun, mutta ainoastaan vaimo erotettiin siitä erilleen. Mutta sitten me muistamme, kuinka vaimo yritti ylittää sen rajan, minkä isäntä oli asettanut. Ja Joosef joutui vankilaan sen takia, että hän halusi pitää kiinni siitä, mitä Herra hänen hengessään ja sydämessään puhui.
kuinka minä tekisin niin suuren synnin ja rikkoisin Jumalaa vastaan. Ja hän joutui vankilaan. Taas tuli hylkääminen. Vaikka hän oli isännän paras palvelija, hänet hyljättiin vankilaan. Kun hän oli vankilassa, hän oli uskollinen ja rehellinen. Vankilan johtaja nosti hänen yhtäkkiä sinne kaikkien yläpuolelle vankien esimieheksi. Ja sitten hän tuskissaan siellä puhuu, kun sinun hyvin käy, kun oli Faaraan palvelijasta kysymys. Niin muista minua, kun pääset sinne virkaasi takaisin. Palvelija pääsi Faaraan palvelijaksi jälleen, mutta ei muista, unohti. Hylkäsi sen, mitä Joosef oli palvellut häntä siellä. Mutta Herra ei unohtanut. Kun kaikki nämä raskaat koettelemukset hylkäämisen perästä tapahtui Joosefille, niin eräänä päivänä Herra näyttää unet Faaraolle. Ja siinä käytiin samalla tavalla kuin siellä Danielin aikana, että kuningas näki unen ja kukaan noidat eikä tietäjät ei kyenneet selittämään unia, vaikka niitä oli melkein kokonainen ammattikunta, joka selitti unia. Silloin muistetaan, että siellä vankilassa oli hebrealainen mies ja silloin hänet tuodaan sieltä ylös. Näin Herra toimii. Hän ajallansa korottaa, kun meitä koetellaan ensiksi. Ja monet hylkäämiset läpi käynyt, Joosef haetaan sieltä Faaraon eteen. Ja Faarao käsittää, että tässä on ainutlaatuinen henkilö, jossa Jumalan henki, viisauden henki, tiedon ja taidon henki asuu. Ja hän selittää Faaraon unet. Ja hänet korotetaan. Olen joskus ajatellut tätä kohtaa, mitä tapahtuu tämän jälkeen. Hänet puetaan hienoihin vaatteisiin ja sinetti sormus ja ne kultakäädyt ja kaikki se. Ja hienot vaunut ja palvelijat juoksemaan kaupungissa edellä. Ja huudetaan aprek, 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 polvillenne, polvillenne, polvillenne. Mutta Joosef kesti sen. Ajatelkaa, hän oli kestänyt nämä hylkäämiset ja vihan ja vaino ja kavaluuden kaiken. Mutta kestää tällainen menestys, se on vielä enempi, mä rohkenen sanoa. Mutta mä näen tässä myöskin esikuvan. Kun me Jeesuksen seuraajina, meitä on koeteltu erinäisissä koettelemuksissa ja hylkääminen ja hylkäämiset on yksi semmoinen elämän alue, joka haavoittaa sielua todella syvästi. Todella syvästi. Se voi mennä niin syvälle, että se muuttaa meidän persoonaa. Meidän käyttäytymistä, meidän suhtautumista myöskin niihin ihmisiin, jotka haluavat meidän parasta. Niin voi käydä niin, että henkilö, joka on kokenut hyvin, hyvin syvät hylkäämiset, hän ei kykene ottamaan vastaan mitään empaattista tai positiivista. Hän niin kuin sulkeutuu, eristäytyy ympäristöstä. Tai toinen ääripaikka on, että hänestä tulee äärimmäistä vihaa, katkeruutta täynnä oleva ja aggressiivinen ja käyttäytyy sen mukaisesti. Hylkääminen on yksi vihollisen äärimmäinen keino haavoittaa sielua meidän elämäämme sitä kautta. Kun puhun tällaisesta aiheesta, niin en missään tapauksessa osaa valottaa tätä
siis koko siinä syvyydessä ja laajuudessa, mutta yritän jotakin tuoda sitä esille. Jeesus tuli, niin kuin Johannes kirjoittaa, Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku. Hän tuli omillensa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman, auktoriteetin tulla Jumalan lapsiksi. Niille, jotka uskovat hänen nimensä. Mutta Jeesus koki hylkäämiset ihmisen poikana, niin kuin mekin koemme ja olemme kokeneet. Vaikka tuhansien joukot ihmisiä, 5000 ruokittiin yhdellä kerralla, ennen naiset ja lapset, ja toisen kerran 4000 ja niin edespäin, ihmiset seurasivat häntä, mutta jonkun ajan perästä samat ihmiset ovat huutamassa ristiinnaulitse, ristiinnaulitse. Ja uskonnolliset johtajat olivat ne, jotka olivat ajamassa häntä siihen, että hänet täytyy tappaa. He olivat tehneet päätöksen, vaikka tuli tunnetuksi, että Jeesus kutsui Lasaruksen sieltä haudasta. Siskonsa sanoi, hän haisee jo. Mutta Jeesus sanoi, että jos uskoisit, olisit näkevät Jumalan kirkkoa. Lasarus tulee ulos. Kun vuonna 69 sain tilaisuuden käydä siinä paikassa, jota näytetään Lasaruksen hautana. Sinne meni 11 porrasta näin ja käännös ja sitten vielä 6 porrasta alas. Ja sitten oli semmoinen noin 70 senttiä korkea aukko kalliossa. Ja siitä pitää matalana ryömien pääsee siitä sinne ja sitten on kammio siellä. Se hautakammio. Kun me tiedämme, minkälainen hautaamistapa oli juutalaisilla, ja erityisesti nyt puhun Jeesuksen ruumiin hautaamisesta. Hänet kierrettiin liinavaatteeseen, ja sitten se, kuinka suuri määrä se nyt se olikaan ennäkkiä, muista kuitenkin kiloja, oli se 20 tai 30 tätä mirha- ja aloen seosta, jolla tämä aivan kuin kipsi, koko vartalo kipsi, tehtiin tästä liinavaatteesta ja tästä aineesta, niin me ymmärrämme, että jos ihminen pannaan koko vartalo kipsiin, että vain kasvojen ympärille sitten liina, niin et voi kävellä, et voi kontata, koska vartalo ei taivu mitenkään. Miten se tapahtui, se Lasaruksen ulostulo sieltä haudasta? Ei ollut muuta mahdollisuutta, mutta kun hän oli niin kuin 1,70 m tai 80 senttiä pitkä tukki, jäykkä, niin se piti tulla sieltä 70 senttiä korkeasta aukosta näin niin kuin ilmassa sinne ulos ja tulla sinne kansan eteen ulkopuolelle. Ja sitten Jeesus sanoo, päästäkää hänet. Piti purkaa se kotelo Lasaruksen ympäriltä. Ja avustaja tietenkin teki sen, mitä Jeesus käski. Se oli valtava ihme, tunnusteko. Haiseva ruumis lähtee sieltä hautakammiosta ja tulee siihen kansan eteen ja hän on elävänä sen kotelon sisällä ja sitten hänet päästetään. Mutta kun Jeesus oli siellä Joosef Arimatealaisen haudassa, kun enkeli tulee ja viirittää kiven pois ja Jumalan kirkkauden voima nostaa hänet, niin hänen sitä ruumiskoteloa ei tarvinnut aukaista, vaan hän tulee sieltä ulos. Ja se kotelo jäi sinne
tai mikä se on nimeltään. Ja kun Pietari ja Johannes tulevat haudalle, he näkevät sen kotelon siellä, niin he tajuavat, että on yliluonnollinen ylösnousemus tapahtunut. On aivan kuin Petrosen toukan kotelo jäänyt sinne ja elävä ruumis on lähtenyt sieltä pois. Jos me luemme tarkasti, mitä evankelistat kertoo tämän, niin me saamme siitä semmoisen kokonaiskuvan. Kaikki ne pienine yksityiskohtineen. Ja jos vertaamme sitä siellä Golgatan kallion kyljessä olevaan Joosef Arimatialaisen hautaan, niin joka ikinen pieni yksityiskohta toteutuu siinä. Ei ole ristiriidassa pieninkään yksityiskohta siitä, mitä evankelistat kirjoittavat. Mutta samaa ei voida sanoa siitä, mitä turisteille näytetään Pyhän Hauran kirkossa. Se on humpuukia. Täydellisesti humpuukia. Niin, no hyppäsin nyt vähän sivulle. Mutta siksi, että sanon tämän, että Herra pitää omistansa huolen. Ja ne, jotka joutuvat tai menevät tai antautuvat seuratessaan häntä, antautuvat, tulevat hyljätyksi, vihatuksi, painostetuksi, jopa tapetuksi ja teurastetuksi, hän pitää huolen. Ei meidän tarvitse peljätä. Ja me olemme kirkkauden iankaikkisen elämän perillisiä. Miksi Jumalan ihmiset ovat käyneet tätä tietä, joka on hylkäämisten, pettymysten, vainoamisen, vihan tie? Miksi? Mä luulen niin, että meidän taivaallinen isämme on viisaudessaan ohjannut tällä tavalla, että me luottaisi itseemme ja johonkin asemaan tai saavutuksiin, mitä meillä on ulkonaisesti, vaan me olisimme valmiit hylkäämään kaiken muun tullaksemme hänen palvelijoikseen ja Jeesuksen seuraajiksi. Ja mitä pidemmälle itse kunkin meidän elämä tulee irroitetuksi ihmisistä, sukulaisista, läheisistäkin sukulaisista, ympärillä olevista ihmisistä, irroitetuksi kiitoksesta, moitteesta, maineesta, kunniasta, omaisuudesta, kaikesta. Mitä pidemmälle me tulemme vapaaksi siitä, niin hän saa mahdollisuuden toimia meidän kauttamme. Että me olemme palvelijoita, jotka tahdomme täyttää isännän tahdon. Meidän isäntämme on Herra Jeesus Kristus. Ja siinä mielessä minä äärettömästi ihailen tätä Eliezeria, joka oli palvelija, ja hän täytti tehtävänsä, kun hänet lähetettiin noutamaan Iisakille vaimoa. Hän prikulleen täytti sen ja kunnioitti isäntäänsä ja puhui hänestä hyvää. Minä ymmärrän, että hänessäkin on esikuva meille uuden liiton kristityille, jotka olemme kutsuttu palvelemaan. Jeesus sanoi, että ihmisen poika ei ole tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan. Että jumalallinen järjestys, aivan kun se niin kuin käännetään näin, tämä hallintopyramiidi pannaan niin kuin ylös alaisin, että ne palvelijat ovat täällä, mutta koko tämä valtava hierarkia lepää näiden hänen palvelijoittensa päällä. Ei niin, että ne olisi tuolla korkealla huipussa, vaan tämä kolmio käännetään kärki alaspäin. Paavali sanoi, että minusta tuntuu, että Jumala on asettanut meidät apostolit kaiken maailman
tunkioksi, jätteeksi. Niin. Ja sanoo korintolaisille, että kun korintolaiset olivat vähän ylpistyneet ja he olivat aivan kuin kuninkaita, niin hän sanoi, että kumpa mekin pääsisimme kuninkailemaan teidän kanssanne. Niin. Mutta muutama sana vielä Davidista. Nyt mä en yhtään tajua, kuinka kello rientää, mutta... David on yksi valtava esimerkki meille. Ja jos me voisimme paneutua pidemmällä aikavälillä kaikkeen siihen, mitä David koki, niin siellä on valtavat esimerkit meille. Mutta yksi tämä linja, joka sieltä näkyy hyvin voimakkaasti, on se, että David tuli syntymästään saakka hyljätyksi. Ja on totta se, että kun hän kirjoittaa siellä psalmissa, että nyt mä lainaan Lutherbibelin tekstiä. Vaikka isäni ja äitini on minut hyljännyt, niin siis puhuu menneessä aikamuodossa. Ei niin kuin meillä 33 käännös sanoo, että vaikka isäni ja äitini hylkää minut, siis niin kuin tulevaisuudessa. Hän sanoo, että vaikka isäni ja äitini on minut hyljännyt, niin Herra minut korjaa. Herra minut korjaa. Miksi hänen hylkäämisensä tapahtui? Se on pitkä prosessi, enkä siihen nyt tässä yhteydessä lähde syvemmälle, mutta me voisimme joskus käydä sitä läpi ihan pienin yksityiskohdin. Mutta siis sen tähden hänet hyljättiin ja pantiin orjan asemaan, että hänen syntyperänsä oli salaisuuden verhon peittämä. Sitä ei ollut paljastettu, sitä ei ollut tunnustettu, vaikka David oli ehtinyt jo nuorukaisikään, niin häntä ei ollut tunnustettu Iisain pojaksi. Ja kun kuningas Saul lankesi ja Herra siirsi hänen sivuun, niin Herra puhuu profeetta Samuelille, ota öljysarvi ja mene Betlehemiin, betlehemiläisen Iisain luo, hänen pojistaan minä olen katsonut kuninkaan. No Samuel ymmärtää, että jos minä sinne menen, niin Saul tappaa hänet. Tässä on toista kuningasta voitelemassa, kun yksi kuningas oli olemassa. Mutta Herra neuvoo, että ota vasikka ja menet uhreille ja niin hän menee. Ja sitten kun tämä tilaisuus järjestetään, niin siellä tämä Iisai, joka oli kunnioitettu ikämies, hän tuo 7 poikaansa siihen Samuelin eteen. Ja siellä inhimillinen ajatus valtaa profeetta Samuelinkin ja hän näkee komeita nuorukaisia, vankkoja, atleetteja ja tämmöisiä huippunuorukaisia miehiä. Mutta Herra sanoo, oli esikoista kysymys, en ole valinnut häntä. Ja tulee toinen mies, poika, ei häntäkään. Kolmas, ei häntäkään ole valinnut. Ja kaikki 7 poikaa, täydellisyyden luku, 7 poikaa, sehän on mahtava ylpeyden aihe isälle. 7 poikaa, ja oli vielä 2 tytärtäkin. Niin. Profeetta Samuelkin joutuu hämmennyksiin. Miksi? Miksi näin? Ei Herra ole valinnut näistä ketään. Niin silloin Pyhä Henki koskettaa siellä Iisain sydäntä. Ja silloin Iisai tunnustaa tämän asian.
on vielä yksi, mutta hän on paimenessa. Ja Samuel saa sanan, noutakaa hänet kiirusti, me emme istu aterialle ennen kuin hän tulee. En tiedä kuinka kaukana David oli laumansa kanssa. Ja hän tulee ja hänestä sanotaan, että vähän eri teksteissä eri tavalla. Hän oli punakka tai siis tämmöinen punaruskia auringon päivän paahtama. Voi olla, että hän oli punatukkainen, en osaa sitä varmaan sanoa. Hän oli kaunis näyltään, nuorukainen. Ja Herra sanoo, hän se on, voitele hänet. Ja niin profeetta Samuel voitelee hänet kuninkaaksi. Ja Herran henki tuli häneen siitä päivästä lähtien ja aina eteenpäin. Olisi paljon sanottavaa tästä taustasta, mutta en nyt käy siihen. Otamme jonkun toisen kerran, koska siellä on hyvin paljon mielenkiintoisia asioita. Mutta tämä David oli veljensä hylkäämä. Isänsä ja äitinsä oli hänet hyljännyt. Hän oli orjan asemassa. Ja kun luemme Daavidin psalmeja, niin se näkyy sieltä läpi. Mutta hänestäkin voidaan sanoa niin kuin Joosefista, vaikka Daavid oli hyljätty monella tavalla, niin hän ei katkeroitunut. Ja miksi se oli mahdollista, että hän ei katkeroitunut? Voidaan sanoa niin kuin Joosefista sanottiin, Herra oli hänen kanssaan. Ja hän varjeltui katkeruudelta. Ja kun tulee aika, jolloin hänetkin lähetetään sinne sotarintaan, niin se voidellun Daavidin henki, joka oli pyhän henki, herää hänessä ja hän kysyy, kun siellä Goliat herjaa Israelin sotajoukkoja, mitä saa se, joka tuon surmaa? Ja hänelle vastataan. Mutta siellä on vanhempi veli sanomassa, että minä tiedän sinun julkean luonteesi, että oletko tullut katsomaan sotaa. Niin. No, mutta Daavid sanoi, että saahan tuon verran kysyä. Mutta levisi se sana, että Daavid on kysynyt, että kuka, mitä siitä saa, kun tuon pistää matalaksi. Niin. Ja niin käy, että hänellä oli voitelu ja hän sen Israelin joukkojen ja Jumalan herjaajan kaataa sillä linkokivellä. Ja hän oli saanut hengen, Herran hengen voitelun kautta ja se tuli mahdolliseksi. Mutta sitten me näemme, että Daavid vähän mutkien kautta kutsutaan sinne Saulin hoviin ja hän soittaa, että Saulin olisi helpompi olla. Mutta kun siinä on eri henkivallaton miehissä, niin Saul yrittää keihästää hänet siellä läpi ja Daavid joutuu pakenemaan. Ja Joonatan, Saulin poika, ihastuu tähän sankariin, joka kaatoi tuon Goliatin. Ja tämä Joonatankin oli sillä tavalla jo sankari, että hän oli tällaisen filistealaisen maaherran pistänyt matalaksi. Ja sitten tällaisen Goliatin sukulaisenkin. Mutta siitä tämä kuningas Saul otti kunnian itselleen, niin koko kansa sai kuulla, että Saul oli kaatanut sen jättiläisen. Tällaista me näemme, sitä tapahtuu tänäkin päivänä. Mutta vaikka Joonatan oli niin valtavan ihastunut Daavidiin, siihen voiteluun, mikä Daavidilla oli, ja vaikka hän vannoi valan Daavidin kanssa, hänestä ei ollut lähtemään pakolaiseksi Daavidin kanssa. Ja hän ei voinut toteuttaa sitä valaansa, vaan hän kaatui luopion isänsä kanssa. Vaikka Joonatan puhui, että sinusta tulee Israelin kuningas, minä olen sinun lähin miehesi. Ja hän luovuttaa Daavidille aseensa ja asetakkinsa ja varusteensa ja kaikki nämä prinssin symboliset tunnusmerkit.
kun tuli se tilanne, että olisi pitänyt lähteä Daavidin kanssa yhdessä pakosalle, Joonatan ei kyennyt siihen. Ja hän sai surmansa filistealaisten aseista siellä kilpaa kohdalla. Minua askarrutti aikanaan kauan se, että miksi Joonatanin piti kuolla. Daavidkin näyttää, ettei hän ymmärtänyt oikein, että miksi Joonatanin piti kuolla, joka vannoi uskollisuutta hänelle. Ja Jumalan edessä he sopivat sopimuksen, mutta sitten kuitenkin Joonatan kuoli. Vaikka hän oli sotasankari, hän oli kaatanut nämä isot viholliset ja Herra antoi hänen kauttansa voiton Israelille. Maakin järisi ja syntyi pakokauhu Israelin edessä siellä vihollisten joukossa. He pakenivat suin päin. Kaikki lähti siitä, että oli Joonatan, joka luotti Herraan, mutta kuitenkin hän ei kestänyt siinä tilanteessa. Hän luopui Daavidista. Hän kävi Daavidin luona siellä erämaassa ja puhui hänelle, että näin ja näin ja näin tulevaisuutta, mutta se ei toteutunut. Miksi? Hän ei kestänyt sitä koetusta. Lähteä kuninkaan poikana, kuninkaan hovista henkipatoksi erämaahan. Tämä on hyvin vakava esimerkki, meille varoittava esimerkki, että me luopuisi. Valan rikkominen on vakava asia. Surullinen asia Joonatanin kohdalla. Mutta Daavid säilyi, koska hän luotti Herraan kaikissa niissä äärimmäisissä ahdingoissa. Sillä on yksi erikoinen tapaus, joka nousee mieleen, niin kun ajattelemme Daavidia. 400 miestä on hänen mukanaan ja he vaeltavat siellä, mutta he ovat rehellisiä miehiä, he eivät ryöstä kenenkään eläimiä tai elintarvikkeita muuta. Mutta kun on lammasten kenitsijäisten aika, niin jolloin on, valmistetaan ruokaa ylenpalttisesti ja juhlitaan ja pidetään iloa, niin Daavid lähettää sinne Naavalille viestin, että kun pidätte niitä lammasten kenitsijäisiä, niin täällä on miehiä, jotka tarvitsevat tähän ruokaa. Mutta tämä Naabal oli tämmöinen ylimielinen, huono mies. Ja hän herjaa Daavidia. Kuka on Daavid, kuka on isän poika? Tätä nykyään on orjia, joka on karannut isännältänsä. Ja hän lähettää tyhjänä pois heidät. Vaikka tapoihin kuuluu, että tällaisissa tilanteissa annetaan lahjoja, niin kuin meilläkin jonkun verran jouluaikana, vaikka sen viettäminen on vähän toisenlaista. Niin. Mutta Daavidin miehet vihastuvat ja Daavidkin vihastuu ja sanoo, että jokainen sitokoon aseet ja lähtemään liikkeelle. Ja vielä, että huomispäivänä niin koko Naabalin joukko on kuoleman oma. Mutta ajatelkaa, siellä oli ymmärtäväinen vaimo tällä Naabalilla, joka oli huono mies. Hänellä oli ymmärtäväinen vaimo, Abigail. Saa viestin tästä. Ja hän nopeasti varustaa miehet ja aasit ja juhdat viemään ruokaa Daavidin joukoille. Ja mikä on seurauksena? Daavid saa takaisin sen mielenlaadon. Hän oli vähällä lähteä vihan aseilla nostamaan omaa asemaansa, taistelemaan itselleen asemaa. Ja Abigail tuo ruuat ja hän kumartuu maahan ja
ja pyytää Naavalin puolesta anteeksi sitä, että hänen miehensä on huono mies. Mutta sinun palvelijattaresi tekee tämän. Me näemme, mitä tapahtui. Naaval kuoli kymmenkunta päivää myöhemmin. Hänen sydämensä kivettyi. Ja tämä erinomainen vaimo, Abigail, tuli Daavidin vaimoksi. Minä näen tässä vähän yhtymäkohtia työhön, mitä me saamme tehdä yhdessä. Eli Herra on kutsunut erilaisiin palvelutehtäviin, antamaan ruokaa ajallansa, niin kuin sanotaan. Ja hän antaa siunauksen siihen, niin kuin Abigail sai siunauksen. Hän pelasti myöskin Daavidin miehet sortumasta siihen oman käden oikeuteen ja oman aseman pystyttämiseen ja veden vuodattamiseen, niin kuin David sanoo. Hän siunaa Abigailia ja sanoo, että sinä olet estänyt hänet vuodattamasta verta. Muuten olisi tapahtunut tällaisia asioita. Nämä on esimerkkejä, joita meille nousee tuolta Raamatun lehdiltä. Mutta kaiken takana on nämä asiat, mikä oli Daavidin kohdallakin niin voimakas, että tämä herjaus, minkä Naavalin taholta tuli Daavidille, se oli aivan kuin tulen heittäminen öljyyn. Se sai Daavidissa ja hänen miehissään tämmöisen kiivauden nousemaan. Ja se on vaarallista. Hylkääminen voi aiheuttaa tällaisia reaktioita. Mutta Herra varjeli Daavidin sortumasta siihen. Mutta meidän mielemme alueella voi tapahtua tällaista, niin kuin Daavidilla tapahtui. Mutta Herra varjeli hänet, ettei hän pannut sitä verilöylyä käytäntöön, mikä muuten olisi tapahtunut. Kun katsomme näitä henkilöitä vielä muutaman, niin kuin olen tässä yrittänyt tuoda esille, Abraham hylkäsi sen menneisyyden, hän eli muukalaisena vieraiden ihmisten kansojen keskellä. Hän odotti sitä kaupunkia, jonka perustaja luoja on Jumala. Hän on meille esimerkkinä. Kun ajattelemme Israelia, tai siis Jaakobia, hän kärsi kymmeniä vuosia ja myöhemmin hän ikävöi sanomattomasti vaimoa Raakelia ja myöskin hänen poikaansa Joosefia ja myöskin Benjaminia. Kun oli kysymys eloon jäämisestä, että elintarvikkeita olisi pitänyt saada Egyptistä, ja ehtona oli, että Benjamin pitää viedä sinne Egyptiin. Ajatelkaa, mitä Israel joutuu sanomaan. Ei minun poikani saa lähteä teidän kanssanne. Oliko niin, että aivan kun tästä heijastuisi semmoinen jakauma siellä Israelin perheessä, että oli erityisasema oli Raakelin pojilla, Benjaminilla ja Joosefilla. Ja sitten oli muut pojat, 10. Ja siksi Israel sanoo, ei minun poikani saa lähteä teidän kanssanne. Mutta kun nälänhätä ahdisti ankarasti, niin ei ollut muuta keinoa. Ja sitten hän lähes epätoivoisena sanoo, että hän tulkitsee, että se on niin kuin menetetty jo tämä Benjamin, jos se lähtee. Ja sitten on vielä kova koetus siellä Egyptissä, kun panttivanki sinne ja Benjamin oli kohteena ja sitten vielä paljastuu, että syytetään varkaudesta, että se malja, josta he tulee
kirjallisia katsoo, niin se on nyt siellä teidän säkeissä. Kun olin, anteeksi, niin mä kerron pienen detaljin. Olin vuonna 69 aamulla varhain, istuin Öljymäellä yksistäni. Ja aurinko nousi ja se Omarin moskeijan kullattu kupoli loistaa siinä alhaalla kaupungin muurien sisäpuolella. Niin yhtäkkiä minulle sanottiin, tuo kupoli on niin kuin ylösalaisin käännetty malja. Ja se on siinä Benjaminin säkissä. No, minä kaivoin kartan esille ja katselin sitä, että missä ne sukukuntien rajat menee näin. Ja huomaan, että Benjaminin maa-alueen raja menee siellä Hinnominlaaksossa, siellä toisella sivulla, ja tulee sitten yhteen tämän Gidronin laakson kanssa, ja Gidronin laaksoa pitkin menee toinen raja, ja siis Juudaa vasten, ja sinne pohjanpuolella se on Efraimia. Niin siinä on tämä Benjaminin perintöosa, jonka kuuluu Jerusalem kokonaisuudessaan. Ja se on vielä muodoltaan niin kuin säkki, se koko Benjaminin perintöosan alue muodoltaan. Ja siellä Benjaminin säkin suussa oli se malja, josta tulevaisia katsottiin. Se oli noituuden malja. Siinä se malja on kumollaan siinä Benjaminin säkin suussa. Anteeksi, nyt kerron tämän, niin kun oli tämmöinen äkkinäinen kokemus. Se on siinä siihen saakka, niin kuin Danielissa sanotaan, että siihen loppuun asti, kun se on, niin sitten se pyytää pois. Aina moskeja. Mm-hmm. Niin, siitä sanotaan, että linna on kadonnut kaupungin luvusta. Se linna aivan ilmeisesti tarkoittaa juuri sitä rakennusta. No nyt tällaisia asioita nousee, kun katselemme näiden ihmisten elämää ja elämän kulkua ja johdatusta ja varjelusta, että kuinka Herra sallii meille koetuksia myöskin tämän hylkäämisen kautta. Ja en rohkenen sanoa, että jokainen uskova Jeesuksen seuraaja tulee kokemaan näitä hylkäämisiä. Mutta niillä on se tarkoitus, että me emme riippuisi kiinni ihmisissä, emme elämän olosuhteissa, vaan hänessä, joka on meidän kanssamme joka päivä ja kaikissa olosuhteissa ja tilanteissa. Ja jos voimme joskus jatkaa tätä tarkastelua, mitä kaikkea hylkääminen pitää sisällään ja saa aikaan, niin ehkä voimme katsella sitä sitten myöhemmin jossakin vaiheessa, mutta tätä nyt vähän aluksi pientä raottamista tähän aiheeseen.